Lahjoittakaa kova levy ja miksi ei tuu HD-video. Se on semmonen juttu, joo tossa, joo, että tulee niitä joskus ilmassa tällä, mutta tossa siellä on pari ulkosta 2,5 gigaa, 250 plus 250 gigaa täynnä videoita ja tuolla on 250 gigaa plus 500 gigaa, niin siinä on vielä parisataa gigaa vielä vapaana. Rupeeko vähän niin jumalauta ehdon tahdon niinku vittu HD-videot väsäämään. Kiintolevyt vittu täyttyy kahta kauheemmin. Ei pojat, ei se men dillaan se videoten teko. Se pitää tehdä viidan voimalla ja tunteella ja hyvällä mielellä. Ei sitä vittu HD-videoa vittu tarvi pukata sinne saatanan maailmalle. Kauheeta häkää, saatana. Varsinkin tämmöteen perkeleen vittu. Vedetään kato tällä ja näin, niin kyllä se menee. Tässä tarvii ruveta vittu vouhottaa kesken kaiken, häh? Ei mitään. Katsellaan, näin kuvia tunnelmia. HD voit vetää perseeseen.